Morjesta vaan kaikille Rasse Vlog-kanavan kattojille. Meikäläinen tekee pitkästä aikaa vähän vlogia. Siitä on todella pitkä aika, kun mä tälle kanavalle on mitään uppinut. Mä oon nyt tähän mennessä, kun tää video uploadataan, niin jo niin kuin piilottanutkin ne kaikki vanhat videot, eli tavallaan tää on ensimmäinen, mutta niin. Siitä on pitkä aika, kun mä viimeksi tein. Nyt on vaan sellainen ilmoitusasia, että menkää Descriptioniin, kattokaa sieltä kanava Rasse B, se on mun kanava, minne mä nyt jatkan näitä vlogeja, mitä mä oon nyt aloittanut uudelleen. Niin, tehnyt 3 vlogia, mä oon poistanut, tai no en oo poistanut, vaan piilottanut kaikki vanhat pelivideot sun muut. Ja nyt mä alan kuvaamaan pelkästään näitä vlogeja ja mä kuvaan niitä sillä kanavalla. Koska siellä on enemmän kattojia, tietenkin mä haluan nähdä, tietenkin mä haluan, että mahdollisimman moni näkee niin tätä mitä mä teen. Joo, eli tälle kanavalle ei tuu enää varmaan koskaan yhtään mitään videoita. Eli tän voi ihan hyvin sitten unsubscribata ja mennä sille kanavalle, jos vlogit kiinnostaa. Ja toivottavasti kiinnostaa, koska tuskin te nyt toisitte muuta sitten painanut tilaa-nappulaa tällä kanavalla, niin menkää sinne ja painakaa sitten tilaa-nappulaa. Siellä on kaikenlaisia videoita, mitä mä oon nyt tehnyt ihan pelkän comeback-vlogin, että mä oon elossa ja alan tekee näitä sitten 9 faktaa musta ja sitten mä tein sellaisen kivan pikku komedia, ei komedia, mutta niinku tavallaan, että mä näyttelin kaikkia erilaisia ihmistyyppejä koulussa. Et se oli ihan hauska semmoinen. Käykää toki katsomassa, tykätkää niistä videoista, jos tykkäätte ja näin ja painakaa tilaa ja nähdään siellä.